Tadaa! Ei. Ei, missään tapauksessa. Tassu tyhjä. Hei kulta. Tarkoita rengas. Mahtaako sulle nimit Maarit olla tuttu? Häröjästästä. Ei. Ilman kanssa niin salakavallasti yritit antaa. Oonalle. Löytyyhän se sunkin. Paska. Avaas toi. Vihollinen Salla. Niin katsotaan. Joo, täällä on tunkkia. Vararengas ja tää Maarit. Tää on Seppo. Pesuainetta. Paskaa. Sitä paitsi syön. Sokeria 6 kiloa. Lähettehän te itekin. Tuolla Seppo Taalasmaa. takakontissa. Ja voittehan te tarkistaa Persuksi. että sieltä mä oon tulossa. No jos kerran matot on nyt pesty, niin minkä takia tätä pesupulveria on vielä jäljellä? En minä tiedä. Ei sen intohimon tarvitse mihinkään kadota. Eiköhän me nyt lähdetä ihan vaan kamarille katsomaan, että mitä tässä pussissa todella on. Ja samalla tutkitaan toi autojen lattiasta katsomaan. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Meidän pitää silti nyt tarkistaa, että pitääkö tämä vihje paikkaansa. Meillä on syytä epäillä, että Minä yritän murtautua Puustiselle. me mennään edeltä. Ajassa toi pakko. Liika kilo. Päivää, hauska tutustua. Karvanen liika kilo. Voit sä antaa mulle 5 tonnia. Voitko? Vaikka 2.